No niin, se on jälleen kerran sitten taas tietysti terve moro hei ja tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Ralekki talviajelut jatkuu. Nyt olen tähän asentanut Continental Race King CX-renkaat sekä eteen että taakse. Muutama viikko takaperin kun tähän laitoin mielestäni talvi yhteensopivammat renkaat. Mulla oli takana joku vanha Continental Tour Ride ja sitten edessä tommonen mainitunlainen Race King CX. No mutta mä sain sen Tour Ridein puhki. Laitapa tommosen CX sitten tonne taaksekin. Mä oon 30 kilsaa tällä ajellut tässä 3 viikon aikana. Ja mä oon miettinyt tässä koko ajan, että hyvänen aika. Miksi mä oon tehnyt tämmöstä keksintöä aikaisemmin? Talvirenkaat Ralekkiin. Sinne haarukkoihin ne mahtuu ja ei tämä pyörä talvea pelekään. Siis kyllähän se on ihan totta, että varovasti täällä saa ajella, kun tästäkin päivittäin ajelen ja tiedän, että tämänkin lumikerroksen alla on jäätä. Se oli hieman huvittavaa, kun tuossa helmikuun puolenvälin perästä oli melkein kaikki lumet jo täältä pyöräteiltä ja muuta väyliltä sulanut kokonaansa pois. Ajattelin, että ei muuta kuin Ralekkia pihalle ja heti sen jälkeen lunta tulikin kunnolla. Kyllähän mä sen tiedostin, että ei se vielä kevättä eikä kesää tarkoita, kun ollaan helmikuun puolessa välissä. No sitten kun tässä vähän tämä talvikeli on ikään kuin tasoittunut tässä maaliskuun puolenvälin kynnyksellä ja pyörätiet on hyvin aurattu ja luminen pohja on tamppaantunut kovaksi. Niin kunhan tässä ei mitään näkkiliikkeitä tee, niin tommonen Race King CX pitää vallan mainiosti tämmöisellä alustalla. Vähän totuttelen, niin kyllä se Ralekki tänne talven ihme maahankin sopii ihan hyvin. Niitä maantiesliksikelejä odotellessa. Ehkä tässä Ralekki talviajelussa piilee meikäläisen pyöräilyharrastuksen yksi syvimmistä hauskuuksista, nimittäin se, että voi tehdä asioita rohkeasti eri tavalla kuin on edellisenä vuonna tehnyt. Kun tässä rupeaa miettimään etellisiä keväitä vaikka, niin silloin mä oon kiltisti odottanut johonkin huhtikuulle, että maantiesliksikelit koittavat ja pääsee herättämään Ralekin talviunilta. En mä olisi vielä muutama kuukausi takaperin osannut ajatellakaan, että sitä jo maaliskuussa Ralekilla pihalla painellaan. Jälleen kerran tänään mietin, että ajelen tämmöisen rennon banaanireissun pienen mutkan kautta Haltialaan. Tekee mieli munkkikahvia, joten miksi ei sinne. Mutta jotta tästä saadaan semmonen banaanireissu tehtyä, niin törmäsin ensinnäkin semmoiseen ongelmaan, että mulla ei ollut kotona yhtään banaania. Niin täytyy käydä kaupasta hakemassa sellainen, jotta tästä banaanireissusta tulee banaanireissua. Toistaiseksi kaikki hyvin. Tällä pyörätiellä on ollut ihan mukavasti jäisiä kohtia ton pienen lumipeitteen alla. Mutta niissä mä oon vauhdin pistänyt aina kiltisti alas ja ajellut nätisti. Katsotaanpa keskinopeus tästä ajon ajalta. Se on 14,92, hitusen alle 15. Se on aika hyvä nopeus tähän olosuhteeseen tällä pyörällä täällä tänään. Tulee mieleen jokigravel hetket reilun puolen vuoden takaa. Joskus myöhään yöllä kaverin kanssa käytiin täältä hakemassa jotakin kaakaota. Oli matka jo kovasti loppupuolellansa siinä vaiheessa. Nyt voidaan iloisesti todeta, että tämän vuoden Ralekki-kilometrit on vasta kovasti aluillansa. Tämä lukko on hyvin nimellinen. Siinä kun jollakin olisi vähän vahvemmat sakset, niin Ralekki lähtisi niin, että heilahtaa. Se on siinä. Sitten banaanin hakuun. Valitse tuote, jos sinulla ei ole asetukorttia, sinulla ei ole asetukorttia, sinulla ei ole asetukorttia. Tervetuloa uudelleen. No kiitos. Yhden asian saa, niin toisesta joutuu luopumaan. Nyt mulla on banaani, mutta tuosta Hero 5 lopahti patterista virta. Onko puoli vuosikymmentä jo tehnyt sille tehtävänsä, että se ei enää kauan pakkasessa jaksa? Voi olla. Vaan tämä tarkoittaa sitä sitten, että menee tämä videoblogin pitäminen käsivaratouhuiksi.
Onhan sitä tehty ennenkin ja onhan mulla ne hyvät renkaat alla. On vakaata kyytiä. Käännyn tästä oikealle. Tässä menee mukava soratie tämän Näsiojan varressa. Tamperelaisilla on Näsinneula. Helsinkiläisillä täällä Torpparimäessä on Näsinoja. Kosminen tasapainobalanssi säilyy. Olen koko tämän lenkin ajanut tämmöisellä välityksellä, että on tuolla isommalla rattaalla ketju tuolla edessä ja sitten takana toisiksi pienimmällä. En muista niiden noita suhdelukuja taikka näitä, mitä ne on, hammasrattaiden määriä. Mutta tuntuma vastaa sitä, kuin ajaisin Genesiksellä, jossa on se monta kertaa kehuttu 42-22 välitys. Jos ajelisi semmoista vähän päälle 20, niin tämä olisi aivan optimivälitys. Mutta sitten kun ajelee varovasti ja hiljaksi, mä tykkään, että tämä vaihde on pikkusen raskas. Se tuo jotenkin semmoista vakauden tuntua tähän ajoon, ajaa pikkusen tuolla matalammalla kadenssilla. Kun jos vertaisi vaikka siihen, että vispaisi hirveän tiheää kadenssia ja menisi hiljasta vauhtia. Mieluummin näin päin. Eikä se tästäkin lopu patteri ihan justiinsa. Taas on varauduttu 4 kameralla. Mieluummin monta kameraa kuin hirviä kasa varavirta. Elämä on onnellista, kun käy pyöräilemässä ja juomassa munkkikahveja ja kahtumassa eläimiä ja syömässä pannaaneita. Nyt on päivän yksi tärkein hetki edessä. No niin, lähti näköjään tämä Hero Viitonenkin vielä päälle. Tässä Tapanivainion varressa on ehkä tämmönen liukkain osuus tällä reitillä. Pyörä heittelehtii välillä tuon röpelöisen jään päällä, joka on tuolla pienen lumikerroksen alla. Tässä ei paljon kyllä videoblogia käsivaralta kuvailla. Niinkö Cyclorossin rata, vaikka metriäkään en oo Cyclorossi-kisoja ajanut. Vaikka siis hyvinhän tämä pyörä on ollut hallittavissa koko reissun ajan. Ei mitään valittamista sen osalta. Rengastus on aivan loistava. Se, että mennäänkö tällä rengastuksella sitten brevettejä ja muita pitkiä matkoja ja kesän fiilistelyajeluita sun muuta Pirkan pyöräilyä, se näyttää aika. Kuten todettu, niin otan aina vapauden tehdä semmoisia viritelmiä tähän pyörävarusteluun, kun itseä huvittaa. Tällä hetkellä tämä tuntuu kivalta ja tällä mennään.